Lauri Rantanen ja Lauri Hakala kanssa. Ja aloitetaan tietysti vierasjoukkueen päävalmentajasta. Lauri, vähän samaa kuin Masse tuossa sanoi, niin tosi raivoisaa puolustuspelaamista, torjuntapelaamista Lekalta tänään, ottaen huomioon, että eilen pelasitte Loimua vastaan. Minkälainen tuo teidän taktiikka oli tähän iltaan, kun tulitte Loimalle? En kerro. No, pelataan vielä vastakkain, niin ei lähdetä avaamaan sitä. No, kuinka tärkeä tämä peli oli niin kuin kummallekin? Nyt taistellaan sitä kolmannesta sijasta. Se ei ratkennut puolin eikä toisin, se taistelu jatkuu, mutta te saitte pisteen Hurrikaani 2. Olisiko tämä ollut enemmän katastrofi, jos täältä olisi jompikumpi jäänyt nollille? Niin, mitä katastrofi, että se saadaan lopulta mitä sinä päivänä ansaitaan ja kyllä tässä hampaankolua jäi varmaan ihan hyvällä tavalla pitkässä juoksussa ja katson tilastoja tässä näin, niin me pystytään pelaamaan vielä paljon vähemmillä virheillä. Et meillä on parempi tappoprosentti kuin Hurrikaanilla, kertoo meidän puolustuksesta aika paljon ja silti me onnistuttiin lyömään torjuntaan tosi paljon palloja, että me pelattiin hyvin toinen erä ja kolmas erä ja sitten neljäs erä vaikka vietiin se, niin siinä tuli paljon hyökkäysvirheitä samoin viimeisessä ja siinä on sellainen asia, että meidän pitää pystyä ja malttaa enemmän toimittaa palloja, että röntöpalloseura Etta, joka voitti Hurrikaanin 2. tänä vuonna, niin pystyy toimittamaan palloa sinne ja sitten vastustaja tekee virheet, heillä on se sama tyyli kaikkia vastaan ja se oikeasti toimii. Että on pelaajat, jotka pystyy tunnistamaan sen tilanteen. Ja me ollaan matkalla sellaiseksi joukkueeksi ja tämä oli varmaan tänään kuitenkin taistelevin Leka minun aikana. Niin kuin Kössi tuossa sanoi, että oikeasti annettiin kaikkemme ja toivon, että se välittyi katsomaan. Oli hieno matsi ja saatiin paljon uskoa tästä loppulukemista huolimatta, niin paljon uskoa tulevaa. Että kyllä oli semmoinen pudotuspelitason vääntö. Avaa hiukan teidän jenkkinelikkoa. Me tiedetään, että sulla on vahva amerikkalaisen lentopallon historia ja tausta. Olet siellä ollut yliopistossa. Et sulla on 4 jenkkiä nyt joukkueessa. Minkälainen nelikko sulla on käsissä? No potentiaalinen. Tietysti potentiaalia pitää pyrkiä ulosmittaamaan tänä vuonna. Ja Chris Johnson, joka on nyt toista vuotta, niin on ehkä isomman hyppäyksen heistä ottanut eteenpäin. Greg Peddy, kaikki näki, minkälainen potentiaali kaverilla on. Että on tosi fyysinen, hyvä pelaaja. Josh tuli paikkaamaan loukkaantunutta Leikasta kesken vuoden. Et varmaan niin Austin heistä on sellainen niin kuin pisimpään hyvällä tasolla pelannut urheilija. Mutta varmaan kaikkien parhaat pelit on vielä edessäpäin. Et ihan selkeästi meillä on työ käynnissä ja heillä on itsellään työ käynnissä, että missä uratset ikinä jatkuukin. Ottelu päättyi verrattain epäselvään vihellykseen. Se ei ollut oikeastaan pelin tason nähden ja aikaisempiin kosketuksiin nähden, niin kovinkaan tyypillinen vihellys. Jäikö sitten just se hampaankoloon sen verta, että se kantaa sitten pitemmälle tuo viimeinen tilanne, kun Jukka Lehtoselta vihellettiin käsittely pois? No ehkä se ei ole se, mikä jää hampaankoloon, vaan just se, että me tiedetään, että me pystytään pelaamaan. Että me itse lyödään 19 palloa torjuntaan pelissä. Niin aikamoista hurskastelua sanoa, että hei, tuomarin kanssa olin eri mieltä viimeisestä pallosta. Että tuomarit tekee virheitä, tekee vähemmän virheitä kuin pelaajat. Kenties tekee vähemmän virheitä kuin valmentaja. Että en ota siihen kantaa, että lopputulosta ja vastustaja pitää kunnioittaa ja näin. Meillä on maassa tekemisessä paljon kehitettävää, vaikka tämä tappio tällä hetkellä kismittääkin. Niin. Selvä. Kiitoksia Lauri Hakala ja onnea loppukauteen ja sitten aloitamme pudotuspeleihin. Jäänkö vielä kuuntelemaan vai? Kyllä sä voit jäädä Lauri loppuun. Mä jään kuuntelemaan. Joo. No niin, toinen Lauri eli Rantanen. Oli 5 erää. Se oli ylä- ja alamäkeä. Oma analyysi siitä, että miksi me oltiin välillä hyviä ja miksi me välillä sukellettiin? Oli paljon epäselviä palloja siinä, että jossain kohtaa voi olla, että iskä kattelee videota tuolla, että paras taktiikka Hurrikaania vastaan, että heittää free balli, että turha hyökätä. Mut toinen puoli on se, että kyllä oli tehnyt vastustajan kotiläksynsä, että se näki siitä torjuntapuolustuksesta, miten ne kairas meidän äijiä vastaan sitä palloa, että Eilis otti heti pari yksikköstä kiinni ja pojat vaan toteuttaa aika hienosti torjuntapuolustusta ja se saa sitten tietysti meidän hyökkäyksen näyttämään sit vähän heikommalta. Siihen sitten piti koittaa keksiä lääkkeitä. Ja lääkkeet löytyi loppujen lopuksi Matti Oivasen roolista. No, Masse oli tosiaan niin kuin torjunnassa
torinossa tänään kova. Et siitä, ja tietysti 9 hyökkäyspistettäkin keskarille. Et siitä Matille iso kiitos, että torjunta piti meidät hengissä tässä pelissä. Sama kysymys vähän loppuun kuin Matillekin. Meillä on sunnuntaina paikallispeli. Ilmanen laivaristeily on huulilla ja se maistuu jo meidän limakalvoilla. Kuinka paljon se motivoi? Selvä. Kiitoksia Lauri, Hakala ja Rantanen molemmille loppukauteen. Paljon onnea.